Miten Sonni ja Jaska kävi? Mä voin. Entä Jaska? Tämä voitettiin 2.5. Matelielle. Mikä on tämä? Ennen yksi kerta. Joo, siellä yksi kerta. Helsingissä vai? Joo, vaikeampi tarjota. Mitä joo? Sitähän on se. Siellä on paljon puolia. Sori. Joo. Mikko Sökkö. Karikko. Virre. Arja. Mieluummin olisi Joensuussa. Se on vähän kiire. Ei se, mutta...